kahvimaitoa, sitten pieni vaahdotus. Mä en koskaan tiedä, mitä siitä tulee, kun mä lähden, että mä en tee suunnitelmia enkä piirrä etukäteen, vaan mä alan rakentamaan sitä ja sitten ehkä jotain twistiä vähän etin siinä ja mietin ja ihmettelen ja sitten sille tuli tissit ja sitten sille tuli lasite ja lasitteista sitten sain sille ton maidon valumaan noista rinnoista ja sitten autoa ajaessa kuulin Arttu Viskarin biisin, jossa lauletaan, että saisinko vähän kahvimaitoa, niin teos on nimetty sitten tämän koetun hetken ja kuultujen sanojen perusteella. Saisiko vielä vähän tilkan kahvimaitoa? Bzzz.